Rikunieminen kertoi vähän aika sitten Twitterissä, että Yle on tärkeä, koska yle tuottaa köyhille ihmisille laadukasta viihdettä. Normaali köyhistä välittävä ihminen antaisi köyhälle kympin, jotta köyhä voi itse päättää ja itse valita, mitä hän katsoo televisiosta. Mutta ei rikunieminen eikä muutkaan taiteilijat. Heille on tärkeää, että yle palkkaa taiteilijoita päättämään köyhien puolesta, mitä köyhien pitää katsoa. Tämä on ihan normaalia oman ehdon tavoittelua. Mutta tässä follow the money. Riku ja rikun kaverit vetää ihan jäätäviä summia ylältä rahaa itselleen. Ja suomalaista rakastamat taiteilijat on ihan normaaleja omaa etuaan ajavia ihmisiä. Ja tämä oma itsekkyys kuitenkin tässä tapauksessa maalataan köyhien puolustamiseksi. Ja se on uskomattoman pahan suopaa. Mieti, että sä satutat ihmisiä, hyödyt siitä itse, kavennat muiden ihmisten valinnanvapautta ja kasvatat sun kavereiden lompakkoa ja sitten mä Twitteriin ja kerrot, kuinka sä puolustat köyhiä oikeasti hyvä ihminen antaa köyhälle kympin, jotta köyhä voi itse valita, mitä hän katsoo. Mutta taiteilijat ei tule tekemään niin, koska oman edun tavoittelu on normaalia. Mutta tässä tapauksessa se on vain niin uskomattomana räikeää ja häikäilemätöntä.